Korvalääkärikeskus Aino on Järvenpäässä toimiva aikuisten ja lasten lääkärikeskus. Ainossa autamme sinua ja läheisiäsi kaikissa korva-, nenä- ja kurkkutauteihin liittyvissä kysymyksissä. Olemme erikoistuneet myös kuorsauksen ja uniapnean diagnostiikkaan ja hoitoon. Ainossa on kuulolaboratorio, missä teemme korkeatasoisia kuulon tutkimuksia. Meiltä saat tarvittaessa nopeasti kuulolaitteen. Ainon päiväkirurginen leikkaussali tarjoaa nopean hoitoon pääsyn. Korvien putkitusten sekä kita- ja nielurisojen poistojen lisäksi teemme muun muassa poskionteloiden tähystyskirurgiaa ja poistamme erilaisia iho- ja limakalvomuutoksia. Meille tärkeitä arvoja ovat asiakaslähtöisyys ja luottamus, viihtyisä sisustus, juuri remontoidut tilamme ja ennen kaikkea hyvä asiakaspalvelu takaavat viihtyvyytesi. Tervetuloa Korvalääkärikeskus Ainoon.